että yritykset laittavat ne työhön, eikä kieltämättä. Jos te kuulette, te saatatte ymmärtää tämän ihan mieleiseksenne. Eivätkä saa työpaikkaa. Heidän puolella meidän kaikkien tulee olla. Ja se pelastaa myös suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan, että heille löytyy töitä. Minulla on kunnia toivottaa lavalle SAK-puheenjohtaja Lauri Lyly. Suomea rakennetaan sopimalla, ei pakolla. Hallituksen epäoikeudenmukaiset päätökset leikkaavat satojen tuhansien toimeentuloa. Erityisesti päätöksistä kärsivät raskasta vuorotyötä-tekijät, julkisen sektorin ja palvelusektorin työntekijät, joista suurin osa on naisia. Valtiovalta, joka puuttuu vapaaseen sopimusoikeuteen, ei kunnioita länsimaisen demokratian peruspilareita. So why are you here today? Because I'm a nurse and this our new regime's policies are total fucked. I can't stand it because they are cutting our wages and they are quite minor compared to any other group of workers here in Finland. That's my humble opinion and I show it just like being here. Onko teistä oikein, että hallitus täysin yksipuolisesti asettautuu suurtyönantajien puolelle, suuryritysten puolelle, ei edellytä heiltä mitään ja samalla sanoo, että laki käännetään väärinpäin, että lailla jatkossa rajoitetaankin työntekijöiden oikeuksia eikä varmisteta työntekijöiden oikeuksia? Onko se oikein? Ja kun sä elät aina kylminä aikoina, sun pitäis pitää huoli velistä ja siskoista, ettei kyynisyys maalta vallota. Niin koti jäällä vasta vähän rakkautta, ettei kaikki tää sulu on hyödytöntä. Lemme täytyy olla pyyteetöntä, kuuntele sun sydäntä, älä sun mieltä. Sä tiedät, et kaikki kaipaa lempeet, eiks niin? Ota mun kädestä kiinni, mennään lempeemmin, eiks niin? Kyllä sä tiedät, sä tarvii